Kemijärven sellutehtaan tekemä voitto ja rahansiirrot Kemijärveltä tuonne Kanavarantaan. Ja ne ovat olleet niin kuin lain taululla. Päättää kaikista asioista yhtiössä. Kannattaa kuitenkin tutustua yhtiön omistusrakenteeseen. Suurin yksittäinen omistaja, Wallenberg. Vasemmistoliitto arvostaa kansalaisliikkeitä ja olemme toimineet massaliikkeen johdon pyytämällä tavalla. Olemme esittäneet, että eduskuntaryhmät yhdessä vetoavat Stora Enson johtoon 2009 loppuun saakka. Ja liittyen puun kasvuun, hankintaan ja tehtaan kannattavuuteen. Olisi arvokasta, että näitä asioita katsottaisiin Stora Ensossa vielä kerran ja päätöstä pohdittaisiin. Mutta kuten sanoin jo aikaisemmin, eduskuntaryhmämme osalta en voi luvata, että hallitus tämän päätöksen tekisi. Uskon myös, että ne tahot, jotka tällä hetkellä harkitsevat sijoittumista Kemijärvelle, investoinnista Kemijärvelle, arvostavat teidän työtänne ja niitä laskelmia, joita on. Hyvät massaliikkeen edustajat, kannatan kyllä kristillisdemokraattien yli hyvätä. Olette oikealla asialla, olette vakuuttavalla tavalla osoittaneet, että Stora Enson Kemijärven tehdas on kannattava. Enemmistö Stora Ensosta ja suomalaisten tulee päättää, ettei lehmää lopeteta. Laitos on kannattava ja laitokselle löytyy halukkaita jatkajia. Jos ei Stora Enso